No niin, tervetuloa Valmeria tällaisen siirtoikkunan pohdinta videon pariin. Mä ajattelin, että seuraavaksi voitaisiin käsitellä Arsenalia, koska sitä nyt ainakin eniten pyydettiin tuolla kommenteissa. Pyydettiinkö ensimmäisen siirtoikkunan videon kommenteissa ja taidettiin. Pyydettiinkö City-videon kommenteissa? No en ole ihan varma, mutta kuitenkin sitä nyt on pyydetty siellä ja täytyy nyt heti kärkeen sitten innokkailta kanoisfaneilta hieman ehkä pyytää anteeksi, että ehkä ihan sinne parinkymmeneen minuuttiin ei nyt tämän pohdinnan kanssa päästä, mihin City kanssa melkein päästiin, mutta niitä asioita, mitä mä tiedän, niin tuun kyllä käsittelemään tässä videolla, tai mitä mä nyt oon kuullut. En ehkä ihan niin hyviä Arsenalin asioista kuitenkaan ole perillä, mitä olisin, jos olisin kannattaja itse. Mutta ehkä se tärkein on hyvä mainita tähän alkuun, tai mitä mä uskon, että tähän mennessä toteutuneista jutuista Arsenal kannattajat pitää tärkeimpänä, eli Peter Cechin sainaaminen sinne maalille Chelseasta, oliko 10 miljoonaa puntaa. Ja tää on nyt kyllä semmonen sainaus, joka varmistaa ainakin sen, että maalivahtipeliin tää homma ei kaadu. Vaikka Ospina oli viime kaudella sitten loppupeleissä kyllä erittäinkin hyvä ajoittain, niin kyllä nyt on ainakin sellainen veska Cechissä, johon ei homma missään myös kaadu. Ja kun mä suunnittelin tätä videoa aikaisemmin, tuossa olisiko viikko sitten, ehkä puolitoista viikkoa sitten, niin mulla oli ehkä sellainen kutina enemmänkin netistä lukemistani jutuista, että tämä kolmen kovan veskarin tilanne on enemmänkin sellainen, että Ospina olisi ollut se, joka sitten tavallaan olisi halunnut lähteä ajatellen, ettei jää vääntämään siinä nuoren Chestin kanssa siitä kakkosveskarin paikasta, mutta nyt mitä on lueskellut huhuja, niin ilmeisestikin Arsenalin suunnitelma olisi lainata nimenomaan puolalainen Chesney, joka ehkä näin jälkikäteen tai näin ajatellen niin tuntuu fiksuimmalta, nimittäin nuori kaveri kuitenkin veskariksi vielä Chesney on, ja nyt jos pääsee lainalle kovaankin seuraan, niin tulee saamaan vastuuta ja kehittyy, ja tämä takaa kuitenkin sen, että Arsenalilla on erittäin kova maalivahtikaksikko Chesneyssä ja Ospinassa, jos näin tapahtuu. Kolmea noin kovaa veskaria nyt ei ole mitään järkeä pitää, se on ihan kukkuu hommaa, jos nyt pidettäisiin kolme noin kovaa veskaria. Tosiaan Italia olisi Chesneylle ehkä mainittu semmoisena potentiaalisena suuntana, joten sieltä varmasti tarjolla kovia pelejä mahdollisesti Serie A:ssa. Ja mitä nyt tästä Chesneyn siirrosta voisi sanoa, niin erittäin hyvä työtä Arsenalilta, että saivat tavallaan suostuteltua Chelsean myymään kovimpiin kilpailijoihinsa, että sinänsä näin valioliigan kärkijengien välillä tapahtuvat siirrot on kuitenkin aika harvinaisia, ja sen takia varmasti tässä kestikin näin kauan, että tätä ei tapahtunut esimerkiksi jo viime kaudeksi, että Chelsea ei missään nimessä olisi halunnut tätä tapahtuvan, mutta nyt ilmeisesti tilanne kärjistyi siellä sen verran pahaksi, että Cech on yksinkertaisesti sanonut, että mä en kyllä toista kautta enää penkillä istu. Ja toinen iso juttu tässä siirrossa on se, että tavallaan Arsenal voitti Manun tässä omassa, vaikka Manulta nyt ei vissiin mitään virallista tarjousta ollut tullut, mutta kyllä mä oon aika varma, että siellä on kuitenkin ollut kiinnostusta ja kyselyitä Chelsean suuntaan, ja yksi asia, mikä on ehkä ratkaissut tätä myös Arsenalin eduksi, että Peter lopulta päätti tulla tökkimiehiin, niin jos ajattelee tämän hetken Manun maalivahtitilannetta, niin se on vieläkin pikkasen auki. David De Gea on edelleen seurassa, saattaa jopa jäädä seuraan pelaamaan tuon kauden ajaksi. Niin Cech on saattanut just sitä miettiä, että jos mä nyt menen tuonne Manchesteriin, niin se saattaa olla, että huonolla tsekällä mä oon niinku DDG kakkosena siellä, joka on käytännössä ehkä jopa vielä huonompi keissi kuin olla Courtois kakkosena Chelseassa. Ja Wenger on taas sitten varmasti saanut vakuutettua Cechin, että me tarvitaan sut, sä oot meille todella tärkeä palanen, ja jos sä tuut meille, niin vastuuta varmasti on luvassa. Ja näin ihan sata varmasti on. Se ei todellakaan ole tullut istumaan penkille Emiratesille. Ja mitä nyt muuta, niin ulospäin siirtoja sitten Podolski lähti Turkkiin. Oliko Galatasaray? Nyt saatan sanoa väärin, mutta 1,8 miljoonaa puntaa on vissiin alkusumma, mutta siellä on ilmeisesti pykäliä sopimuksessa, jotka täyttyessään nostaa siirtosumma jopa 10 miljoonaa puntaa. Ja jos nämä pykälät täyttyy, niin sehän on erittäin hyvää työtä mun mielestä Arsenalin toimistolta. 10 miljoonaa puntaa Lukas Podolskista, joka nyt ei oikein pelillisesti ehkä enää mitään olisi voinut tarjota
Gunners sille ymmärrän kyllä, että monet Arsenal-fannattajat, kun sekoitat fania ja kannattaja, niin tulee fannattaja. Mutta siis kannattajat on ollut sitä mieltä, että Boldy on ollut semmoinen sympaattinen persoona, vähän jopa joillekin kannattajille semmoinen maskotti, että sympaattinen persoona ja noin, mutta nyt nämäkin ihmiset, ketkä on ollut tavallaan symppaavia Boldin suuntaan, niin on ehkä sitä mieltä, että seuran ja pelaajan itsensäkin kannalta on parempi, että Boldi pääsee muihin ympyröihin jatkamaan eteenpäin urallaan. Ja mikäli tosiaan siitä toi 10 miljoonaa puntaa irtoaa, niin sehän on erittäin hyvä kauppa sieltä. Kalle Jenkinson taisi muuten lähteä lainalle West Hamiin. Nyt hypitään asioissa oikein kunnolla täällä. Tulee asioita tälleen niinku salamana mieleen, kun mulla ei ole tästä tosiaan taas mitään papereita. Mutta ehkä näihin tulee tällainen oma pikku flownsa, kun ei nyt niin paljon lue sit suoraan jostain paperista niinku uutisia lukisi. Niin tosiaan, Jenkins on vissiin uusi lainassa West Hamiin ja sitten like a new signing Abu Dhabi, niin kuin Venkku aksentti joka kausi aina oli silleen, kun Diaby oli taipumassa, niin Venkku sanoi aina, että he will be like a new signing, mutta nyt ei ole like a new signing ja enää nyt loppu Venkultakin jo usko Abu Dhabihin ja ei siinä mitään, siis sehän on ihan ymmärrettävää, mies on koko ajan ollut rikki, mutta se mikä siinä itseäkin harmittaa tälleen niin kuin jalkapallointoilijana, niin Abu Dhabi silloin back in the days oikeasti kun rupesi olemaan sitä vastuuta siellä Arsenalin ykkösmiehistössä, niin kaveri näytti siltä, että herranjestas tässä on niin kuin näillä uusi vieraa, mutta vieläkin vähän niin kuin teknisempi jäpä ja parempi rytmittäjä, eikä niin kuin niin paljon semmoinen rikkoja ehkä mitä vieraa oli, että tavallaan oli potentiaalia olla semmoinen vielä parempi dominoivampi pelaaja siihen pohjalle. Ja olikin sitä jo välillä, kun sitten tuli taas tuli ensimmäisen kerran tämä lasinilkkailu sitten, mistä ei oikeastaan apu koskaan päässytkään irti, että koko ajan on ollut vähän sellaista rikkonaista hommaa miehen uraa, mikä on erittäin sääli. Mä tykkäsin tästä pelaajasta kyllä. Ja itse asiassa nyt VVA neuvottelee sopimuksesta apun kanssa, mikä on aika mielenkiintoista. Toivottavasti pääsisi vielä ehkä siellä kuntoon ja katsotaan, että mille tasolle vielä pystyisi nousemaan tai pystyykö pelaamaan huipputasolla. Ja Riomi ja Ichi taisi lähteessään Pauliin. Espanjan en muista siirtosummaa tai julkaistiinko sitä edes. Miaichi, japanilainen kaveri, joskus 4-5 vuotta sitten, kun 4-3 vuotta sitten pidettiin silleen todella lupaavana kaverina, ehkä jopa niinku potentiaalisena supertähtänä, että hei, tää jätkä niinku voi nostaa vaikka mihin tähteyteen, mutta totta kai on vikkelä ja tekninen ja näin, mutta ei ehkä sitten kuitenkaan ihan kehittynyt ainakaan kaikilla pelin osa-alueilla sillä tavalla, mitä varmasti Gunners kannattajat olisi toivoneet. Ja näin ollen sitten mies matkaa sen Pauliin. Sitten on muita vähän pienempiä nimiä, joita mä nyt en edes muista, että mihin kavereita lyötiin lainalle. Ja lähtikö vielä Jaja sanoo, kun taisi lähteä Ajaxiin lainalle? Kyllä, näin oli. Ehkä se on ihan hyvä tämän kaverin kannalta, nimittäin ei välttämättä hirveästi vastuuta olisi ollut tulossa, jos nyt Arsenalin muut suunnitelmat vielä tämän loppusiirtoikkunan osalta käy toteen, niin eipä olisi varmaan Jaja sanoo, kun paljon viheriötä nähnyt. Ja näin. Sitten varmasti voitaisiin alkaa puhumaan hieman siitä, että mitä muuta sisäänpäin olisi tulossa kuin Tsehi. Sehän nyt tietysti varmaan osaa Arsenalin kannattajia vähän kyrsii, että Morgan Schneiderlin meni vähän niin kuin sivusuun. Manu tuli vähän niin kuin keskelle diiliä, mitä ne tuntuu harrastavan. Tai on tuntunut harrastavan tässä siirtoikkunassa muutamaa kertaa ensin Liverpoolin ja Depayn kanssa ja nyt sitten tämä Schneiderlin diili. Jotenkin musta tuntuu, että se oli yllättävän lähellä tai aika lähellä siirtyä Arsenaliin ennen kuin se sitten lopulta julkistettiin Unitedin kanssa se kauppa, mutta kyllä mä uskon, että siihen tullaan löytämään joku toinen hyvä tällainen rytmittävä pelaaja, ettei kokeilla, niin tarvitse sitä duunia yksin hoitaa koko kauden. Periaatteessa joo, siellä on Flamini, mutta mä en näkisi, että Flamini pystyy enää huipputasolla sillä lailla pelaamaan, muuten paitsi nyt tietenkin
tavallaan ehkä siinä rytmittämisessä joo, ja sitten siinä, että ohjaa aika ihmistä muuta keskikenttää, mutta kyllä kokeillaan tarvii siis ihan tällaisen huippuluokan kaveri siihen vielä vierelleen. Ja nyt Sergi Samper tuolta Barcelonasta, mutta Barcelonan organisaatiosta olisi sellainen potentiaalinen vaihtoehto, ja mitä mä nyt oon muutaman Barcelonan kannattajan kanssa puhunut, niin ne rukoilee siellä, ettei tähän kauppaan suosittaisi, koska vaikka aika monesta kaverista on puhuttu, että joo, tää on seuraava Sergio Busquets, mutta aika monet tuntuu nyt uskovaa, että tällä kaverilla olisi semmoinen potentiaali, ja eräskin keskustelu tuossa Twitterissä oli, niin tästä kaverista mulle sanottiin näin, että tää olisi aika lailla niin kuin missä tahansa muussa joukkueessa, tää Samper on ollut jo ykkösjoukkojen ringissä mukana ja saanut paljon pelejä alle, mutta kun Barcelonassa nyt on sattuu tuo pusi dominoimaan, niin se on sellainen tilanne, että ei ole sitten Samperille paikkaa auennut, mutta jos todella pääsisi tänne Arsenaliin, niin olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että nyt voisi olla aika iso rooliakin tarjolla, että mihin sitten kaverin rahkeet todella nyt riittäisi Valioliigassa. Mielenkiintoinen pelaaja. Mä oon sellainen, vaikka mä oon aika monesti videolla tunnustanut, että mä oon City kannattajan. Sanoinko mä muuten, että mä oon sellainen pelaaja äsken? Mä en tiedä. Tuntuu, että piti sanoa, että mä oon sellainen kannattaja, mutta saatoin lipsauttaa, että mä oon sellainen pelaaja. Mutta mä oon tosiaan sellainen jalkapallon kannattaja kautta katselija, että mä tavallaan toivon niihin liigoihin, mitä mä seuraan, niin mahdollisimman paljon hyviä ja mielenkiintoisia pelaajia. Siksi ois tavallaan itselle erittäin mielenkiintoista nähdä Samper Valioliigassa. Ja ehkä nyt sitten vielä se tärkein ja mielenkiintoisin asia tällä hetkellä kannattajien sydämissä on se, että mistäs vielä yksi hyökkääjä, tai mistä hyökkääjä tuohon Arsenalin ryhmitykseen. Mä oon nimittäin ainakin itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, että yksi sellainen oikein niin kuin huippuluokan hyökkääjä, semmoinen, joka tuo siihen sen viimeisen sellaisen niin kuin kunnon sysäyksen, että noustaan niin kuin ihan siihen todelliseen title raceen. No totta kai se on vieläkin tiukka ja kuka tahansa noista isoista pystyy sen melkein Valioliigassa voittamaan. Se on aina sen verran paljon tulee ristiin pelaamista myös sarjataulukon alempia joukkoja vastaan, että sen pystyy kyllä kuka tahansa viemään ainakin alkuasetelman mukaan. Mutta jos todella nyt Arsenal saa sellaisen ihan huippuluokan kärjen, niin mun papereissa kyllä nousee todella korkealle siinä title challengeissa. Ja näkisin, että itse asiassa Jackson Martinez olisi ollut mun mielestä sellainen kärki, että sen kun olisi saanut. Totta kai tuossa on nyt paljon muitakin hyviä vaihtoehtoja, mitä on huhuissa vielä pyörinyt, mutta jos ne olisi saanut Jackson Martinez, joka lopulta meni Atletico Madridiin vissiin, muistaakseni kyllä, niin siinä olisi ollut sellainen kaveri pelaajatyypiltään, joka olisi niinku tuonut sellaisen oikein kunnon sysäyksen tuohon Arsenalin popposeen, että olisi ollut kohtuu nopea kokoiseksi, ja olisi ollut tekninen ja hyvä suojaamaan, ja viimeistelykin olisi ollut kohdillaan, mutta toki siinä nyt on hyviä nimiä, Aubameyangia, Dortmundista, Lacazette, Lyonista ja Benzemaata Realista, ja kaikista näistä on ilmoitettu, että ei ole mihinkään liikkumassa, mutta kyllä mä uskon, että Arsenal yrittää kaikkensa jonkun näistä kolmesta saatavan. Mä en ainakaan usko, että kannattajien keskuudessa ehkä Aubameyang olisi niin toivottu, että varmaan joko Benzemaata tai Lacazette, jompaakumpa näistä ranskalaisista, mä uskon, että porukka toivoo. Totta kai Aubameyangkin on hyvä pelaaja osoittanut sen Dortmundissa, mutta näkisin, että sekä Lacazettella että varsinkin Benzemaalla on potentiaalia olla erittäin monipuolinen pelaaja siinä Arsenalin kärjessä tavallaan. Benzema on ehkä tuo Realissa oppinut sitten peliinsä semmoisen erittäin monipuolisen säikeen, tai että niinku ei ole pelkästään enää mikään viimeistelijä, vaan pystyy myöskin olemaan erittäin tärkeä osa sitä peliä. Kun taas sitten myös pystyisi ehkä paremmin hyödyntämään sitä viimeistelijästä finisherin taitoaan, koska ei olisi enää Cristiano Ronaldo ja kumppaneita viemästä parasvaloa niin paljon. Että mä uskon, että Benzema olisi kyllä
erittäin hyvä fit tavallaan tuohon Arsenalin poppooseen, nyt kun sitä Jackson Martinezia ei siihen saatu. Ja 40 miljoonan tarjouksesta mahdollisesti juonitellusta mä oon kuullut, mutta saa nähdä toteutuuko. Siellä on aika omituisia viestejä kuulunut Arsenalin sisältä. Oliko se joku Lord Harris, tämmönen omistajatahon kaveri, olisi jotain selittänyt, että joo, meillä on 200 miljoonaa pankissa, mutta kun se ongelma on se, että kun se on ihan sama, että annaks se Venkulle yhtään rahaa, niin se sanoi, että joo, ei haittaa, tai annaks se sille 100 miljoonaa, niin se ei käytä sitä. Ja Venku oli siihen vaan jotain kommentoinut, että joo, no meillä on tällainen niin kuin oma tyyli rakentaa tätä squadia, ja mä oon ihan tyytyväinen siihen, että miten tämä tällä hetkellä on menossa, ja mihin tossa nyt sit haluaa uskoa, mutta en mä ehkä ihan mihinkään joku Lord Harris, joka yhtäkkiä nyt päättää sitten astuu julkisuuteen ja ilmoittaa, että pankissa on 200 miljoonaa puntaa, niin en mä ehkä ihan tohon niin kuin lähtisi mukaan ihan heti. Mutta jos tosiaan Arsenal saa sen yhden kärjen, huippukärjen hommattua tohon noin vielä Giroudin tueksi, vaikka Giroudilla on ollut hyvä kausi ja Volkotillakin välillä osuu semmoiseen maalisuoneen, ei kultasuoneen vaan maalisuoneen, mutta yhden sellaisen todella huippukärjen ja ehkä näistä vaihtoehdoista itse kyllä Benzemaata suosisin ajatellen monipuolisuutta ja Arsenalin pelisysteemiä. Näillä kahdella muulla jampalla kyllä riittää nopeutta, mutta sitähän nyt periaatteessa löytyy, liikkuvuutta löytyy Arsenalin kuodista kyllä muutenkin, että ehkä semmoinen todella monipuolinen ja hyvä ja monipuolinen palanen siihen Arsenalin peliin olisi se paras vaihtoehto. Ja nyt musta tuntuu, että mä oon puhunut kyllä ihan todella kauan. Me ollaan oikeesti ehkä sitten kuitenkin aika lähellä sitä parikymmentä minuuttia, mitä tästä nyt on Saipaa jauhettu. Mutta tosiaan, varmasti on kohtuu tyytyväisiä ainakin tällä hetkellä Arsenal-kannattajat, koska se Tsehi on nyt saatu mahdollisesti Samper tulossa paikkaamaan sitä Schneiderlin aukkoa, mikä piti tavallaan jo olla Gunnersin miehiä, ja sitten vielä tämä, jos tämä striker-tilanne tästä ratkeaa, niin kyllä mä uskon, että Gunners-kannattajat on tyytyväisiä, ja se mikä on tärkeää Gunnersin kannalta, niin nyt ei saa tulla. Sinne on palkattu uusia fysioita, sinne on palkattu fitnesskurua, sinne on palkattu vaikka mitä, mutta nyt ei saa tulla sitä loukkaantumissumaa. Mä muistan, olisiko 2-3 kautta sitten eräälläkin keskustelupalstalla Arsenalin keskusteluketjun otsikko oli The Injury List, ja se viittaa siihen, että viime vuosina, sanotaan viimeisen 4-5 vuoden aikana, jos aletaan mittailemaan, niin Arsenalilta löytyy aivan satavarmasti eniten nimenomaan avainpelaajien loukkaantumisia. Toki niitä oli viime kaudella esimerkiksi Manullakin aika paljon, mutta niin kuin jos mitataan oikeasti 5 vuoden jaksoa taaksepäin, niin mä väitän ilman katsomatta tilastoja, että Arsenalilla on selkeästi eniten ollut näitä ihan avainpelaajien loukkaantumisia. Siihen ei Tidal Challengeissa ole kyllä, niin kuin mestaruustaistossa ei ole kyllä mitään varaa. Niiltä on vaan vältyttävä, jos meinaan Gunners olla siellä ihan kärjessä. Mutta sellainen pohdinta. En ole nyt katsonut kelloa, katsotaan miten pitkä tuli. Höpöttelin, tähän saattaa tulla semmonen itse asiassa vaan sellainen audiojuttu, että tässä ei ole gameplaytä, mutta pankaan se sinne, toivottavasti olette pannut sen sinne välilehteen ja kuunnellut meikäläisten tarinointia samalla kun olette tehnyt kenties jotain muuta hyödyllistä kunnon multitaskingia. Mutta oikein paljon kiitoksia tästä videosta ja nähdään sitten niiden seuraavien videoiden parissa. Moi moi!